Joo, jatketaan Dick Tracy. Mikäs se salasana oli? 36224636. Ja ekana pitää mennä 4 ii:hin keräämään ensiapuu laukkui. 4 ii:hin. Tässä kello pyörin. Morjesta, moi, Vudur. Täällä Dick Tracyä pelaat. Aamulla meni tuo Nintendo World Cup läpi. Mitäs Vudurille kuuluu? Kotona katselen striimejä ja muutama kalja. No niin, se on ihan oikein. Morjesta, moi, Nikolai. Dick Tracyä tällä kertaa.
Nyt ois kaksi näitä ensiapulaukkuja. Tai paketteja, mitä liekkää. Mutta pitää yksi käyttää. Sitten tullaan vielä hakemaan. No sehän antoi osuun. Jaa, nyt meni sen verran huonosti. Kaksi hipaaria, puolet meni hipaareista, niin pitää tämä vielä pelata uusiksi. Niin, no ei olisi välttämättä vielä kannattanut käyttää, vaan olisi kannattanut ensin pelata ja sitten käyttää vasta. No, tyhmästä päästä kärsii koko kroppa, niin ihan sitä sanottu. Kaksi ja puoli. Vielä pitää kerran pelata, mutta nyt tehdään järkevämmin, että nyt ei vielä käytetä, vaan sitten vasta kun ollaan tämä pelattu, niin sitten vasta käytetään. Saa pitää vettä. No niin, nyt kun käyttää, täydet helat kun lähtee täältä. Nice.
jos kävi siellä pahassa rottapaikassa ekana. Onko se nyt 1C vai J? Se on varmaan 1J. Kävi siellä ekaan. Että oli kuolema lähellä. Ei jäänyt yhtä hipaaria. Onko tämä pitkä peli? Mä oon neloskeississä menossa tuota. Ja tässä on 5 keissiä, että tämän jälkeen olisi vielä 1. Ja retkulla meni 14 tuntia tämän pelin läpi pelaamiseen, että on tässä vielä tekemistä. Tiiä sitten kuinka vaikea se viimeinen keissi on. Tämäkin on tosi paha jo, tämä toiseksi viimeinen. Ai niin, mulla jäi se clue kerreämättä. Näitä pitkin. Hyvä, että tässä vaiheessa muistin, että en mennyt tästä huoneesta poikkeen tai paikasta poikkeen, ennen kuin olisin muistanut, että ai niin, se jäi keräämään. Joo. Olisiko mulla vielä yksi first aid on? Elikkä eiköhän sitten voi käydä tuolla 1C:ssä. 1C:ssä.
Hello, Trutenvar. Your favorite music is playing once again. Elikkä nyt on nämä ykköspaikat käyty. Sitten olisi 6G ja 2C. Pitää hakkea taas ensiapupakkauksia 4I:stä. Yep, you're right. It seems to me that with this music I could beat Mike Tyson in his best years, okay? I have played the Punch-Out and I have beaten that game. Not the Mike Tyson version, but the Mr. Dream version, but it's the same. It just that his crappy graphics has been replaced. By the way, how are you old? I'm 31 years old. How old are you? The same age as you. This is not a joke, okay? That's good. Morjesta, moi Empsu. Täällä taas Dick Tracyt jatkuu. Kaikkien lempimusiikit soi ja pauhaa. No niin, mites on lähtenyt? No joo, no ensiapulaukkujen hakeminen on onnistunut ihan hyvin ja pari johtolankaa on jo kerätty, vaikeimmat paikat on kerätty, niin
ihan hyvin männö. Why did not use Tommy gun? He uses it, but you cannot shoot unarmed thugs because you lose health if you do. So you need to fist punch them. Oh, clever. Yeah. So I need to constantly be changing between the Tommy gun and fist or handgun. Rehti etsivä, joo. Tuo on kyllä aikamoinen etsivä, kun lahtaa aika paljon porukkaa, että yleensä ne ei hirveänä. Yleensähän ne ei ketään tapaa, vaan ne vaan sniikkailee tuota ja selvittää johtolangat ja hommaa poliisit paikalle hoitamaan likaiset työt. This is a contactless battle according to the Shaolin system, okay. Yeah, he punches from a pretty far away. Thank you.
So now I got the 2 first aid kits, so I can go to 6G and then 2C. 6 and G. Everything is red. Apparently the action takes place on Red Light Street in Amsterdam. Six and G. Pelatko tänään vielä Double Dragonia? Kyllä mahdollisesti tuota, että jos tuota menee tämä Dick Tracy läpi tai kyllästyn tähän, niin sitten Double Dragonia, riippuu paljonko kello on siinä vaiheessa, niin sitäkö haluaisit katsoa mielellä? Se on tosiaan vielä kesken, melkein 24 tuntia tullut pelattua ja ei ole vieläkään läpi mennyt. G ja sitten vielä 2C:ssä pitäisi käydä. Sitten olisi kaikki vinkit, johtolangat kerätty, mitä minä tiedän. Yksi multa puuttuu sitten vielä.
Käytetään first aid ihan varmuuden vuoksi. Melkein kuolin taas. Sitten pitäisi käydä poliisiasemalla tuolla katsomassa tilannetta. Joo. Kakkosvinkki puuttuu tuota ja minä olen kaikissa näissä paikoissa on käynyt. Ei se auta tuota muuta kuin se pitää walkthroughsta katsoa tuota, että mistä se löytyy. En minä ruppea jokaista paikkaa tuota käymään läpi. Se pitää tsekata sieltä. Ei se muu tässä auta. Okei, okay, 9J. Siellä on tuota. Your favorite NES game. Battletoads. Battletoads is my favorite NES game. Elikkä se olisi ollut siellä Pierillä tuota. Mä kyllä ihan niinku olisin... Ehkä mä en sitä 9J:ssä käynyt, vaan kävin 9F:ssä ja tämmöisessä. Pitää käydä first aidia hakemassa taas 4 east. 4 eastä. Että varmasti menee läpi, ettei tarvi enää alusta aloittaa tätä tehtävää. What's your favorite NES game, Truth and War? Toads or Toads at Dragon, just Toads. Battletoads at Double Dragon is also a good game. I have not beaten that one. Maybe I have gone to the spaceship level. I don't remember if I have beaten that one. My favorite Double Dragon 2. Okay,
So that's why you're looking at Double Dragon 2 streams. Once more. Sitten 9J. On taas snaippereita matkan varrella. Keplos, morista moi!
tänään aamulla meni se Nintendo World Cup läpi, niin sä taisit sanoa tuota, että siinä on joku parempikin superpotku kuin se Argentiinan superpotku, niin mikä se on sitten parempi? No niin, hyvä GG. Kiitos GG:stä. En tiedä, pystyykö itse tekemään, mutta lähinnä tarkoitin niitä, mitä vastukset tekee. Okei, joo. Mulle tuota pahin vastustaja oli numero 8, eli USA. Se oli kaikista nopein joukkue, niin se oli vaikea. Vaati 4 yritystä. Muut joukkuet vaati korkeintaan 2 yritystä. Että tai se viimeinen vastus, Länsi-Saksa, niin sekin taisi ekalla yrityksellä mennä. Usalla taitaa olla superpusku. Joo, en nyt enää muista tuota mitä ne teki, mutta jotain ne teki tuota. Ja ne oli niin nopeita, niin se oli paha. Kohta pitää first aid käyttää. Voisi nyt varmuuden vuoksi käyttää. Mitä kuitenkin 2 on ja tämä on toiseksi vikaa paikka, missä pitää käydä. Jaha, täältä saapii first aid. Jaa, sitten vettee koko paikka alusta. Voi perhana. Totta kai ne viholliset on tullut takaisin. Alkaa kyllä musiikki taas jo vähän toista, okei. Ei se tässä pelatessani haittaa, mutta varmaan katsoessa voi olla tuota, että tuntuu enemmän. Ukuleleet soi. Thank you.
No ei ku taas vette, voi perhana. No ei, mitä minä teen? Yritän ottaa vauhtia, niin tipun sitten tuolta toiselta puolelta. Hyvää iltaa, Gizi. Mites täällä menee? No ihan hyvin menee. Viimeistä johtolankaa olisin tähän nelostehtävään hakemassa, että piti walkthroughsta katsoa kun en itse keksinyt, että kaikki ne maksotit on käynyt katsomassa, kaikki ne paikat on käynyt läpi ja kaikki muut johtolangat on saanut paitsi yhden, niin se oli se alun vinkki, että sumutorvi. Ja minä kävin ne pari satamapaikkaa katsomassa, mutta en älynyt kaikkia katsoa, niin se oli siellä viimeisessä satamapaikassa sitten. Pikkusen olisi kärsivällisempi pitänyt silloin ekalla kerralla olla, niin ei olisi tarvinnut walkthroughsta katsoa. Nice. Ootko tähän mennessä tykännyt pelistä? Joo, kyllä minä oon tykännyt tästä että on tämä aika vaikea mutta ja pitää aika hittaasti liikkua, että ei koskaan tiedä mitä vihollisia tulee eestä ja jatkuvasti saa olla vaihtelemassa nyrkiä ja asseen välillä, mutta kyllä on tykännyt tästä pelistä, että ihan en turhaan tätä oppelaan. Kyllähän se retkukin antoi 7 tälle peliin. Taikohan tämä, ei tämä tuolta yllältä ei kyllä hyppy riitä. On se pakko olla tästä allalta. Jaa, sillä on vielä vihollinenkin. No helpostihan tuo meni. Viimeksi tipuin tuossa kohtaa. Vaan tämä pikkuhiljaa ruppes loppumaan. Hypnotist today makasin used to make ransom note. Okei, että tuo oli siihen hypnotisoija vinkki, että käypä sen juttu sille. No niin, nyt olisi kaikki vinkit kasassa, sitten pitäisi vaan... No, pääsee sitä tällekin poikki.
pitää käydä taas 4 iistä hellaa first aidia hakemassa. Se pääsikö täältä? Pääsi. No niin, tullaan oikeassa paikassa. Jaha, nyt ei yhtä hellaa, ei oo yhtäkään virheeseen varraa. No ei perhana. Joo. Eiköhän se yksi noin pitkä yritys riitä tuota Dick Tracyä, kun Double Dragonia on yleisökin toivonut, niin pelataan Double Dragonia, mutta otetaan tuo Dick Tracy aika ylös.